Lampaat vähän toljottelee. Nyt on niin kuumat kelit jo, että osa aina, tai jopa ehkä jossain paikoissa melkein suurin osa pitää kuumimman hetken aurinkoa tuolla varjoissa ja makoilee. Nää ei näytä kauhean isoilta nämä mäet, mutta tommosesta portista tää reitti vaan ohjaa tänne laitumalle. Joo, näihin tunnelmiin, näihin maisemiin. Täällä sitä ollaan keskisen Walesin maaseudulla. Heti kun pääsee tauolle ja saa vähän jotain vettä, varsinkin nyt. Kun ei oikein maistu mikään. Heti kun pääsee tauolle, niin mieliala kohenee. Nyt mä juon sieltä aamusta hankitun smoothien, niin on terveellistä ja vähän ruokasampaa menoa eteenpäin. Morje!